Ota mukava asento. Ja kun olet valmis, ole hyvä ja sulje silmät. Ja nyt vie tietoisuutesi kehoosi. Tunnustele sitä, miltä kehosi tuntuu. Miltä kehosi tuntuu levätessäsi siinä. Voit nyt antaa koko kehosi rentoutua. Voit nyt päästä irti kaikista kehosi jännityksistä. Voit antaa kaikkien lihasten rentoutua. Samalla huomaten, kuinka mielesi rauhoittuu ja tyyntyy. Samalla kun kaikki lihakset rentoutuvat, antaen tietoisuutesi keskittyä alitajuntaasi. Sinun ei tarvitse tehdä nyt mitään muuta kuin antaa itsellesi lupa rentoutua ja keskittyä kuuntelemaan ääntäni. Huomaat ääneni rentouttavan sinua vieläkin enemmän. Voit antaa sen tapahtua. Saatat kuulla muitakin ääniä, liikenteen ääniä, ihmisten ja eläinten ääniä tai muita luonnon ääniä. Ja huomaat äänien rentouttavan sinua vieläkin enemmän. Koska sinun ei tarvitse tehdä nyt mitään muuta kuin antaa itsesi hiljentyä kuuntelemaan ääntäni. Ja tunnet vajoavasi syvemmälle alustaasi vasten. Ja jos mieleesi nousee ajatuksia, anna niiden tulla, anna niiden mennä. Koska ajatukset ovat kuin pilviä poutataivaalla. Ne tulevat, ne menevät. Voit antaa niiden liukua mieleesi ja antaa niiden liukua pois. Samalla huomaten, kuinka mielesi tyyntyy ja hiljentyy. Ja nyt keskity hengitykseesi. Siihen, kuinka hengität sisään ja ulos. Niin luonnollisesti, niin pehmeästi. Annat ajatusten mennä ja olla. Hengität sisään ja ulos niin luonnollisesti. Annat kaiken olla, kuten kaikki on. Hengität sisään ja ulos niin pehmeästi. Annat kehosi rentoutua vieläkin enemmän. Hengität niin luonnollisesti. Huomaat, kuinka helposti hengittäminen rentouttaa sinua. Niin luonnollisesti. Kuinka tunnet rauhallisuutta. Annat sen tapahtua. Niin luonnollisesti. Hengität niin pehmeästi. Niin levollisesti. Hengität sisään ilmaa, elämän voimaa. Ja jokaisella uloshengityksellä rentoudut vieläkin syvemmin. Kun nyt vaivut syvemmälle ja syvemmälle hengityksesi luonnolliseen rytmiin. Syvemmälle ja syvemmälle oman levollisuutesi rytmiin. Hengität sisään levollisia, positiivisia tuntemuksia. Annat pehmeän, rauhallisuuden tunteen lipua kevyesti sinuun.
ja täyttää koko kehosi. Ja ulos hengittäessäsi voit pehmeästi päästä irti kaikista negatiivisista tuntemuksista. Voit hengittää pois kaiken sen, mitä et enää tarvitse. Kaiken jännityksen, niin pehmeästi, helposti. Voit antaa miellyttävän, pehmeän, hyvän olon tunteen nyt täyttää sinut. Se tuntuu niin vapauttavalta, niin luonnolliselta. Hengität sisään levollisuutta ja hyvää oloa. Ja jokaisella uloshengityksellä päästät irti kaikesta, mitä et enää tarvitse. Löydät täysin sinulle sopivan rentoutumisen rytmisi nyt. Täysin sinulle sopivan hiljentymisen rytmin nyt. Kun vaivut syvemmälle ja syvemmälle rentouttavan hengityksen rytmiin, syvemmälle ja syvemmälle hiljaisen rentoutumisen rytmiin. Ja hengität niin luonnollisesti, niin levollisesti. Ja tunnet, kuinka koko kehosi rentoutuu nyt aivan täysin. Päälaelta ihan sinne varpaisiin saakka. Niin levollisesti nyt. Tämä miellyttävän lämmin levollisuuden tunne lipuu pehmeästi koko kehosi läpi. Se lipuu kasvoihisi. Tunnet, kuinka otsasi rentoutuu ja siliää. Suusi rentoutuu. Levollisuuden tunne lipuu alaspäin kaulaasi, hartioihin ja olkapäihin, käsivarsiin ja käsiin, rintakehään. Koko vatsan alue rentoutuu aivan täysin. Selkäpuolella pitkät selkälihakset selkärangan molemmin puolin. Lantio, reidet, polvet, ihan sinne jalkateriin ja varpaisiin saakka. Koko kehosi on nyt niin miellyttävän, lämpimän rentoutunut, niin vapautunut. Mielesi on niin rauhallinen. Alitajuntasi on avautunut ja tietoinen. Mieleesi nousee nyt mielikuva siitä, kuinka kuljet sinulle niin tuttua polkua pitkin, jossain hyvin kauniissa luonnossa. Kuljet polkua pitkin, polkua, jota pitkin olet kulkenut niin monet kerrat aikaisemminkin. Niin tuttu polku, niin turvallinen polku. Kuljet polkua pitkin niin turvallisesti, niin rauhallisesti. Ja huomaat, että ympärilläsi on täysin hiljaista. Olet saapunut metsän peittoon ja edessäsi on suuri, ikivanha puu. Puun viisas, ikivanha energia kutsuu sinua. Ja huomaat puun juurella upean, vanhan oven. Oven vanhalla pinnalla lukee kauniilla käsialalla Tapiola. Tiedät,
että tämä ovi johdattaa sinut metsän Jumala Tapion metsään, missä kaikki olennot elävät sopusoinnussa keskenään. Kosketat ovea ja sen rosoista pintaa. Ja sitten avaat oven. Jatkat kulkua polkuasi pitkin. Ja eteesi avautuu mitä lumoavin metsä. Metsä, missä asustaa rauha ja viisaus. Katso tarkemmin metsän pieniä yksityiskohtia. Anna niiden avautua mieleesi. Vanhan kuusen takaa astuu esiin metsän Jumala Tapio. Hän huokuu rauhallisuuden ja ymmärtämisen energiaa. Tapio hymyilee lempeästi ja nyökkää, kutsuen sinua jatkamaan matkaa syvemmälle metsään. Niin hitaasti, niin rauhallisesti kuljet syvemmälle metsään ja annat metsän avautua mieleesi. Tuulettaren ääni kantautuu lehtien lomasta. Tunnetko tuulen kasvoillasi? Tuuletare, joka ohjaa sinua eteenpäin syvemmälle metsään. Anna hänen ohjata sinua rauhallisesti, aistien jokaisen tuulen henkäyksen ja puiden kuiskeen. Katso lisää ympärillesi. Joka paikassa on paljon erilaisia kasveja, niin paljon erilaisia marjoja. Tunnustele, miltä maa jalkojesi alla tuntuu. Onko se kuivaa, märkää? Tuntuuko se pehmeältä kuin sammale? Tai ehkä se on jykevä ja kova. Tunnustellessasi maata tunnet, miten maan alla liikkuu pieniä maahisia. Laskeudu alemmas kuuntelemaan maan alla asuvien maahisten puuhia. Mitä he kuiskivat? Jatkat matkaasi mättäiden poikki, tuulettaren ohjatessa kulkuasi. Katselet puiden lävitse ja huomaat puiden takana
pienen tuliketun. Kuljet rauhallisesti lähemmäs tulikettua ja sen tulessa roihuavaa häntää kohti. Voit tuntea sen hännästä pohkavan lämmön astellessasi yhä lähemmäs. Lämpö tuntuu nyt koko kehossasi ja se tuntuu niin miellyttävältä, kuin se olisi suojelijasi ja oppaasi metsän sydämen. Ollessasi siinä tunnet sadepisaran kasvoillasi. Kuule kaukaa jyrisevä ääni. Se on ukko, ukkosen Jumala, joka valvoo taivaan voimilla. Tunne hänen voimansa ilman pelkoa. Se on rauhoittava ja suojeleva. Salli itsesi tuntea hänen energiansa ympärilläsi. Ja jatkat matkaasi rauhallisesti metsän läpi. Saavut kauniin järven rannalle. Katso järveä ja sen pintaa. Näet Ahti, vetten Jumalan, joka liikkuu rauhallisesti veden pinnalla. Hän hymyilee sinulle ja tiedät, että voit turvallisesti katsoa kirkkaan veden syvyyksiin, katsomaan sen kauneutta ja tutkimaan salaisuuksia. Katselet lisää ympärillesi ja huomaat suuren vuoren, jonka kivien lomasta kurkistavat vuoren peikot. He ovat uteliaita ja ystävällisiä. Voit nyt nauttia hetken tämän paikan maagisesta energiasta, kun olen hetken hiljaa. Kun seuraavan kerran kuulet ääneni, on aika palata takaisin normaalitietoisuuteen.
Voit nyt kiittää metsän olentoja ja jumalia heidän johdatuksestaan. Hengitä syvään ja tunne maa jalkojesi alla. Tunne metsän hiljaisuus ympärilläsi ja rauha, jonka tämä seikkailu jättää sydämeesi. Ja kohta, hetken kuluttua tai ihan vielä, on aika palata takaisin. Palata takaisin tähän hetkeen. Takaisin Tapiolan ovelle. Omaa turvallista polkuasi pitkin. Niin hitaasti, niin rauhallisesti. Takaisin polkuasi pitkin. Takaisin oven kautta tähän hetkeen. Tietäen, että voit aina halutessasi palata tähän maagiseen Tapion metsään omassa mielessäsi silloin, kun kaipaat rauhaa ja omaa aikaa. Ja niin hitaasti, niin rauhallisesti tulen tietoisemmaksi ympäristöstäsi nyt. Tietoisempana kehostasi nyt. Ja nyt palaten takaisin niin hitaasti, niin rauhallisesti palaten takaisin, niin virkistyneenä, niin energisenä, tuntien samalla syvää rauhallisuutta. Tietoisempana ympäristöstäsi nyt. Palaat niin hitaasti ja rauhallisesti tähän aikaan ja paikkaan. Niin hitaasti haluat venytellä. Kohta, hetken kuluttua, aion laskea hitaasti 1–5. Ja jokaisella numerolla tulet tietoisemmaksi ja tietoisemmaksi ympäristöstäsi. Tietoisemmaksi kehostasi. Ja nyt alan laskea 1–5. Ja kun sanon 5, olet aivan täysin tietoinen ympäristöstäsi. Aivan täysin virkistyneenä takaisin tässä ajassa ja paikassa. Hyvin levänneenä ja rentoutuneena. Ja kuitenkin niin eloisena, täynnä elämän voimaa. 1, 2, tietoisempana ympäristöstäsi nyt. 3, tietoisempana kehostasi nyt. 4, valmiina avaamaan silmät. Ja 5, takaisin tässä ajassa ja paikassa. Hyvin levänneenä ja niin täynnä uutta elämän voimaa. Voit avata silmät.